Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Se on sitten keskikesän markkinakatsauksen aika. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka. Oikeastaan pitkästä aikaa keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Tässä on tosiaan vähän aikaa nyt lomailtu. Mä kävin mökkelemässä aika pitkään ja sitten mä kävin vähän pyörähtää Italiassa. Ja mä en ole markkinoita oikeastaan seurannut kuin ehkä noin 8-9 kertaa, mikä on sinänsä erikoista, koska yleensä mä teen sen jo ennen kuin mä oon noussut sängystä. Mutta mitäs sä oot nyt tässä kesäaikana tehnyt? Onko sä ollut koko ajan naamakin ruudussa? No kyllä tässä on tullut pikkasen lomailtua itsekin, että vähän tullut käytyä lähimatkailemassa, kiertämässä festareita, mitä ei ole hirveästi tullut muuten tehty, mutta kiva olla tolleen ihmismassojen keskellä tälleen koronan jälkeen. Ja kyllä tässä markkinoitakin on jonkun verran seurailtu, eli sielläkin on ollut pikkasen enemmän tapahtumia kuin ehkä keskimäärin tälleen kesäaikaa. Ja liikkeet on ollut suhteellisen isoja, vaikkei loppupeleissä hirveästi olla mentykään mihinkään tässä viimeisen kuukauden aikana, eli sen jälkeen kun viimeksi kuvailtiin. Mutta paljon mielenkiintoista on tapahtunut, niin eiköhän meillä tässä ihan kunnon jakso saada aikaa. Kaikki varmaan täpinöissä odottaa, että mitä se tällä kertaa tulee, joten eiköhän me lähdetä katsoa, että mitä siellä markkinoilla tällä hetkellä oikeastaan tapahtuu. No niin, eli SP500 ja päivägraafit. Ja viimeksi kun kuvailtiin, niin oli just ollut tuo kova droppi viimeksi, eli tuossa 14. päivä viimeksi oltiin kuvailemassa. Ja nyt jos katsoo, että mitä tänä aikana oikeastaan on tapahtunut, niin ihan pikkasen ollaan tikitetty ylöspäin. Liikkeet ylös ja alas on ollut todella kovia, ja toi 50 liukuva keskiarvo oli toi pinkkiviiva, niin se on vihdoin ottanut hintaa taas kiinni, ja nähdään nyt sitten taas, että toimiiko se vastustasona jälleen kerran, miten se on nyt tässä oikeastaan koko laskun ajan toiminut vähän semmoisena niin kuin kattona tässä, että jaksaako toi hinta pungertaa tällä kertaa nyt sen yli vai jatketaanko vielä vähän alemmas sinne noin 3,5 tonnia, mistä oli puhetta silloin joskus jakso tai 2 takaperin. Joo, tosiaankin se huomio tässä ainakin voi sanoa, että viimeisen kuukauden aikana toisin koko vuoden ajan ei ole tehty enää uusia pohjia ainakaan. Eli käytännössä ollaan löydetty toi pohja, joka muodostui tuossa kesäkuun puolen välin kohdalla. Ja sen jälkeen ollaan tehty tämmöistä zigzag-liikettä. Oikeastaan tässä on muodostumassa tämmöinen niin kuin kaventuva kolmio, niin kuin teknisen analyysin puolelta voitaisiin todeta. Ja se on ehkä vielä selvempi tuon Nasdaqin puolella, jota kohta katsotaan. Mutta tosiaan, niin kuin, jos haetaan niin kuin jotain positiivista tästä niin kuin graafista teknisesti, niin tosiaankin tämä selkeä liike alaspäin on nyt toistaiseksi ainakin päättynyt. Ja ollaan tämmöisessä niin kuin pienessä sivuttaisliikkeessä ja tosiaankin nämä liike tuntuu pikkasen niin kuin pienentyvän koko ajan tässä ja se yleensä tarkoittaa sitä, että nyt ollaan ehkä muodostamassa sitä kolmion kärkeä tänne justiinsa ja yleensä silloin kun siitä kärjestä sitten breikataan jompaan kumpaan suuntaan, niin yleensä nähdään vähän voimakkaampi liike. Eli se voi olla jo tällä viikolla, se voi olla ensi viikolla, kun kaikista noista isoimmista teknologiayhtiöistä saadaan tulosjulkistuksia, se yleensä liikuttaa markkinoita paljon, se voi olla, että siihen asti mennään tässä sivuttaan ja odotellaan, että miten hyviä ne on ne tulokset ja minkälaisia on ne ohjeistukset, mitä saadaan. Mutta pikkuhiljaa lähtö on sitten pistettä, kun markkinan pitää päättää, että haluaako se lähteä seuraavaksi alaspäin vai ylöspäin. Ja jos pitäisi tällä hetkellä arvata, niin mä veikkaisin, että tällä kertaa mennään ylöspäin. Eli alettaisiin muodostamaan pikkuhiljaa näitä korkeampia pohjia ja korkeampia huippuja. Ja siten niin kuin teknisessä mielessä oltaisiin kääntymässä ainakin tämmöiseen lyhyen aikavälin nousutrendiin. Ja sitten positiivista näkemystähän tuossa jo kesäkuukin puolella pikkasen aprikoitiin, että pikkuhiljaa alettaisiin muodostamaan niitä korkeampia pohjia, korkeampia huippuja. Tämä on ollut aika hidasta tämä kehitys niin kuin tämän viime jakson kuvauksen jälkeen, tässä viimeisen kuukauden aikana. Että ei olla hirveästi menty minnekään. Mutta toisaalta sekin on hyvä, että tämä liike on stabiloitunut ja se alaspäin jatkunut liike on pysähtynyt, jolloin silloin niin kuin todennäköisyydet paranee siihen, että päästäisiin takaisin siihen jonkunlaiseen ainakin lyhyen aikavälin nousutrendiin. Ja jos hypätään tuonne Nasdaqin puolelle, niin tämä on ollut ehkä jopa pikkasen vahvempi kuin tuo SP. Ja tänne mä oon piirtänytkin tämän kaventuvan kolmion, jonka ylälaidassa itse asiassa käytiin justiinsa tuolla eilen ja oltiin jo niin kuin hyvännäköistä päiväkynttilää tekemässä ja hyvin lähellä se breakouttia, mutta sen jälkeen saatiin
Applelta vähän heikompia uutisia. Siellä aletaan karsimaan kuluja, valmistumaan pikkasen niin kuin heikompaan aikaan tuolla taloudessa ja se uutinen oikeastaan niin kuin veti koko markkinaa eilen illan sitten taas alaspäin ja saatiin tommonen vähän heikomman näköinen kynttilä. Oltiin justiinsa pääsemässä ensimmäistä kertaa tämän 50 liukuvan keskiarvon yläpuolelle tuolla kanssa ja siinäkin mielessä oltiin niin kuin teknisesti kääntymässä vahvemman näköiseen graafiin, mutta kuten tässäkin näkyy, että se on pikkasen tilaa vielä tässä kolmion kärjessä muodostaa tätä kolmioa, kunnes sitten se breikkaa jossain vaiheessa jompaa kumpaa suuntaan. Ja tosiaankin odotuksena se, että mentäisiin ylöspäin ja minne se liike voisi jatkuu sen jälkeen. Tuskin hirveän nopeasti niin kuin mihinkään suuntaan, että ennemminkin tässä kesäaikana odotan semmoista niin kuin hidasta liikettä ennemminkin niin kuin ylöspäin, ja se seuraava targetti voisi olla sitten esimerkiksi tämä niin kuin, ylempi vihreä viiva, eli tuo 38,2% Fibonacci-taso, jossa selkeästi markkina on löytänyt tukea ja vastusta aikaisemminkin, eli se on ollut tärkeä taso markkinoilla, eli sitä voisi targetoida niin kuin vaikka ensimmäisen targettina, jos tätä breakouttia tässä lähtee pelaamaan. Miten näitä kaventuvia kolmioita pitäisi treidata? Et sulla oli nyt näkemys se, että tästä lähdettäisiin ylöspäin, niin mitä jos on väärässä? Mihin sä laitat silloin stopin? Ja mä itse on ehkä vielä kumminkin sen verran karhu, että jos mä lähtisin heittämään shorttia, niin mihin tuossa pitäisi pistää sitten stoppeja taas sitten sillä puolella? No jos mä laittaisin shortin, niin se ihan selkeä paikka sille stopille olisi kaikkien näiden huippujen yläpuolella, eli käytännössä tämän kynttilän yläpuolella olisi se stoppipaikka. Ja ehkä miten mä itse tätä pelaisin tässä vaiheessa, jos mulla on selkeä näkemys siitä suunnasta, ja oletus on se, että lähdettäisiin ylöspäin, niin mä ostaisin ehkä ennemminkin tästä niin kuin kolmion puoliväliltä longiposition, mutta vaan puolikkaan position, jolloin mä riskeeraan vaan puolet siitä kokonaissummasta, mitä mä muuten olisin valmis riskeeraamaan, jos mä ottaisin kokonaisen position. Ja silloin se stoppipaikka olisi selkeästi täällä niin kuin näiden edellisten pohjien alapuolella, eli tässä kohtaa. Ja mitä mä toimisin on se, että siinä vaiheessa, kun se breakout oikeasti tapahtuu, mä lisäisin toisen puolikkaan sit positiosta siihen kokonaispositioon, jolloin se vähentää riskiä sitä kautta, että kun mulla ei tarvitse siinä breakout-tilanteessa ottaa sitä koko positioon, jolloin mulla olisi pakko laittaa paljon lähemmäs luultavasti se stop-loss-taso tähän, ja kuitenkin tässä voidaan niin kuin näin isossa kuvassa heilua niin paljon, että se nopeasti käytäisiin hakemassa se stoppi, vaikka se hetkellisesti breikkauskin ulos siitä kuviosta, mutta saattaisi tehdä jonkun pienen backtestin, jonka jälkeen se vasta lähtisi oikeasti se liike, kun koskaan ei tiedä, että tuleeko semmoinen niin kuin voimakas breakoutti, vai semmoinen, että se tekee breakoutin, sen jälkeen menee vähän sivuttaen tai vähän jopa alaspäin, ja sen jälkeen tulee vasta se niin kuin varsinainen iso liike. Niin tässä on niin kuin riskienhallinnallisesti pikkasen parempi tapa ehkä tehdä se siten, että ottaa puolikkaan position tässä puolikkaan breakoutissa, ja siinä vaiheessa sen koko position stop-loss-taso voisi olla se kohta, missä se ensimmäinen positio on otettu, koska silloin se olisi periaatteessa myös se failaa se breakoutti, kun oltaisiin palattu tänne näin syvälle tänne takaisin kolmioon. Jos mennään vielä tuonne tuntigraafille ja katsotaan, miltä tuo näyttää tuo Nasdaq, tässä näkyy käytännössä siis vähän yli kuukauden ajan price actionia täältä kesäkuun puolelta. Ja tosiaankin nähdään, että kuinka tämä kolmio on tänne alkanut muodostamaan ja kuinka hyvin ollaan saatu näille trendilinjoille, nousevalle sekä laskevalle trendilinjoille osumia, ja toistaiseksi ne on pitänyt markkinan tämän kolmion sisällä, ja nämä hyvin pitkälti määrittää sen, että milloin se breakout tapahtuu, ja kumpaan suuntaan sitten tapahtuu, että mennäänkö ylhäältä läpi vai alhaalta läpi. Jos hypätään Jenkeistä Eurooppaan ja Saksan DAXiin, niin täällä tosiaankin tuo indeksikehitys näyttää pikkasen erilaiselta kuin Jenkeissä. Eli Euroopassa on tosiaankin sen Venäjän hyökkäyksen jälkeen laskettiin tosi vahvasti seuraavalla viikolla, toisin kuin Jenkeissä, missä pompattiin heti siitä Venäjän hyökkäyspäivästä. Niin täällä muodostettiin tosiaankin toi pohja tuossa maaliskuun alussa, ja sen jälkeen saatiin tosi vahva pomppu, ja nyt ollaan jos viimeisen kuukauden aikana lasketeltu aika selkeästi tänne alaspäin ja testaamaan tätä maaliskuun pohjaa. Ja käytännössä käytiin ehkä muutamia pisteitä sen alapuolella, mutta tänne on muodostunut tämmöinen aika selkeä tuplapohja ainakin toistaiseksi. Ja teknisesti tässä on mahdollisuus tällä hetkellä siihen tuplapohjaan, eli käytännössä, jos tätä haluaa pelaa longipuolella, niin selkeä stoppipaikka olisi tässä näiden aikaisempien pohjien alapuolella. Mutta ehkä niin kuin itse tällä hetkellä käännän katseet pois Euroopasta sen takia, että tässä on niin paljon niin kuin potentiaalisia ongelmia Euroopalla tulossa tässä vaikka seuraavan puolen vuoden ja tuossa talven aikana, että tuo energiakriisi on aika iso riski Euroopalle monella tapaa, ja muutenkin tämä Euroopan talouskehitys ei tällä
hetkellä oikeastaan niin kuin kovinkaan vakuuta. Et ennemmin katsoisin noita longipuolen mahdollisuuksia ennemminkin tuolta jenkkien puolelta, missä talous on paljon vahvempi ja energiakriisikään ei purase samalla tavalla kuin sitten täällä Euroopassa vaikuttaisi purasevan. Eli riskihän on tällä hetkellä Euroopassa se, että joudutaan jopa niin kuin sulkemaan tehtäitä tai ainakin rajoittamaan niiden niin kuin tuotantokapasiteettia energiatarpeen takia. Se näkymä on aika heikko tällä hetkellä täällä Euroopan puolella. Eli niin kuin todennäköisesti paremmat vaihtoehdot ainakin longipuolen tradeihin löytyy sitten tuolta jenkeistä. Sitten jos on näkevä shorttipuolella, niin ennemmin sitten taas pyörisin täällä Euroopan indeksien puolella, jossa se heikkous on todennäköisempää sitten kuin tuolla jenkkien puolella. Jos zoomataan tuolta jenkeistä Eurooppaan ja sieltä vielä tänne koto-Suomeen, niin täällä selkeästi pörssiindeksit on pysytellyt paljon paremmin pinnalla kuin tuolla Saksassa. Eli tosiaankaan ei olla mennyt lähellekään sitä maaliskuun alun pohjaa, vaan vaikka ollaankin nähty laskua tässä viimeisen parin kuukauden aikana, niin silti tämä lasku on ollut paljon miedompaa kuin tuolla esimerkiksi Saksan DAXin puolella. Siitä voikin sanoa, että noin niin kuin teknisestä näkökulmasta tämä on selkeästi vahvempi, mutta johtuen noista edellisistä syistä, minkä takia en niin tätä Euroopan indeksiä pelaisi tällä hetkellä, on just se, että ne potentiaaliset ongelmat ja vaikeudet on ehkä suurempia tällä puolella kuin tuolla jenkeissä. Eli tosi hyvä, että Suomen osakkeet on ollut näin paljon vahvempia, mutta pidän pääfokuksen tuolla jenkeissä, vaikkakin olen tehnyt kyllä joillakin suomalaisillakin osakkeilla tradeja tässä viimeisen kuukauden aikana. No mitäs kryptomaailmaan kuuluu? No, täälläkin ollaan nähty pikkasen stabiloitumisen merkkejä, eli tosiaan tämä selkeä lasku on toistaiseksi pysähtynyt ja ollaan muodostunut tämmöinen potentiaalinen pohja ainakin tänne niin kuin lyhyellä aikavälillä. Eli tosiaankin alaimmillaan käytiin tuolla 17 600 taisi olla toi pohja, ja sieltä ollaan prosentuaalisesti pompattu kuitenkin jo aika nätisti ylöspäin. Toki nyt tulee tämä laskeva 50 liukuva keskiarvo, josta näytetään tänään justiinsa saava jonkunlainen reaktio taas alaspäin. Mutta ainakin tässä on toistaiseksi selkeä kuvio, missä on korkeampia huippuja ja korkeampia pohjia niin muodostumassa tänne graafeille. Eli sitäkin kautta tämä kryptomaailma, joka aika hyvin on kuvannut sijoittajien riskinottohalukkuutta viime aikoina, ja se on kulkenut aika samalla tavalla kuin esimerkiksi Nasdaq-indeksi, niin täälläkin kuitenkin on semmoisia merkkejä tuosta laskun väliaikaisesta pysähtymistä ja stabiloitumisesta. Eli prosentuaaliset luvut tietysti pikkasen korkeampia täällä kryptoissa niin kuin tapana olla. Bitcoin ei ole ollut kaikista vahvoin itse asiassa näistä kryptoista, vaan jos katsotaan vaikka Ethereumia, niin tämä on ollut ehkä niin kuin näistä isoimmista vahvin. Eli Ethereumin hintahan on pompannut tosiaankin täältä pohjista, mitkä oli tuolla alle $900, niin jo tuonne yli 1600 tänään, kunnes nyt ollaan muodostamassa pientä punaista kynttilää tänne. Mutta tosiaankin toi pomppu siis selkeästi yli 60% tuolta pohjista, niin kertoo siitä volatiliteetistä, miten tuolla markkinalla nähdään, että tokihan tämä on laskenut tuolta huipuista varmaan semmoinen 80%, mutta kun lähdetään matalilta tasoilta, niin prosentuaalisesti pomput on hurjia kun niitä nähdään täällä kryptomaailmassa ja myös oikeastaan tuolla teknologiaosakkeiden puolella. Ja teknologiaosakkeista puheen ollen, niin tämä ARK Innovationin ETF, jota voi vähän käyttää proxyna tällaisille kasvuteknologiafirmoille, niin tässä on se huomionarvoinen osuus, että tämä pohjas jo toukokuussa, eli ennen kuin SP tai Nasdaq pohjas. Eli se pohja löytyi näistä kaikista hakatuimmista teknologiayhtiöistä ja paljon aikaisemmin. Ja tässäkin oikeastaan sama tarina, eli selkeästi lasku on pysähtynyt ja tämä on noussut jo näiden liukuvien keskiarvojen yläpuolelle tänne hetkellisesti. Ja nyt jos tästä aletaan muodostamaan uudestaan taas niin korkeampaa huippua, korkeampaa pohjaa ja mennään tämän edellisen huipun yläpuolelle, niin siinä vaiheessa nämä alkaakin kääntymään ja nämä liukuvat keskiarvot kanssa ylöspäin, jolloin tämä niin teknisesti on paljon vahvemman näköinen. Ja kyllähän tämä ARK ETFkin on pompannut täältä toukokuun pohjista tuonne edelliseen huippuun laskien jo 35%. Eli liikkeet on ollut hurjaa tosiaankin myös täällä teknologia-osakkeiden puolella. Eli nyt kun Traders Club on ollut lomalla, niin aika monella saralla Saksaa lukuun ottamatta nyt näistä, mitä katsottiin äsken, niin aika monessa on löytynyt tämmöinen jonkinnäköinen beissi, että on hakattu tämmöisessä rangeissa nyt sitten vaan ylös alasi, eikä oikeastaan enää ainakaan laskettu yhtä kovaa kuin mitä sitten taas alkuvuodesta. Joo, eli jos kuvailee osakemarkkinaa tämmöisissä ikään kuin oppikirjamaisissa vaiheissa, niin tämä vaihe 1 on se, että muodostaa tämmöinen joku niin kuin pohjataso tänne, ja vaihe 2 on se, kun me lähdettäisiin nousuun taas. Et jos katsoo ihan niin kuin oppikirja esimerkkejä siitä, että minkälaisia niin kuin nämä eri vaiheet tuossa markkinoilla on, ja
yleensä nyt viimeisen 10 vuoden aikana ollaan enemmän nähty semmoisia V-muotoisia pohjia, mutta nyt nähdään ennemminkin niin kuin, ainakin potentiaalinen tämmöinen niin kuin, perinteisempi pohja, jossa niin kuin laskun jälkeen ensiksi muodostaa tämmöinen range ja hinta ei enää jatka alaspäin, vaan ostajia löytyy enemmän tältä tasolta. Ja ehkä sitä voi ajatella myös sitä kautta, että nyt kun sijoittajasentimentti on ollut tosi heikko, kuluttajaluottamus on ollut tosi heikko, katsotaan rahastonhoitajien niin kuin, käteispainojen on ennätyksissä ja tuntuu siltä, että sentimentti on supernegatiivinen, ja nyt kun hinta ei ole enää oikeastaan jaksanut laskea enää alaspäin, niin pikkuhiljaa alkaa miettiä niin kuin sitäkin, että onko kaikki myynyt jo, jotka aikoivat myydä, jolloin sitten kun ne myyjät jossain vaiheessa loppuu tai niitä ostajia alkaa tulee enemmän markkinoille tai niin kuin tulee edes jotain niin kuin positiivista uutista, niin voidaan nähdä se, kun breikataan ulos sitten siitä baseista, mikä ollaan muodostettu, ja nähdään ainakin niin kuin jonkun mittainen nousujakso taas tuolla markkinoilla. Toi on niin kuin se näkökulma, mitä mä itse niin kuin ajattelen tällä hetkellä, kun katson näitä graafeja, koska tosiaankin nämä alkaa niin kuin näyttämään pikkuhiljaa entistä positiivisemmilta, vaikkakin ne ei ole niin kuin vielä mitään selkeitä breakouttia ylöspäin tullut, mutta pidän sitä niin kuin potentiaalisempana kuin sitä, että jatketaan jälleen uusiin pohjiin tänä vuonna. Seuraavaksi makrohommeleita. Eli sä Jukka annoit viime jaksossa tämmöisen listan, että mitä sä aiot pitää silmällä markkinoilla nyt kesän aikana ja mitä katsoinkin mahdollisesti kannattaisi pitää silmällä, niin onko tähän checklistiin nyt sitten tullut jotain muutoksia tai ootko sä huomannut, että se pitäisi jotain päivityksiä tehdä? Tosiaankin annettiin se skenaario, joka olisi ikään kuin se positiivinen skenaario, että jos näistä oikeastaan mistään ei saada enää heikompia uutisia, vaan lähdetään ennemminkin niin kuin sinne positiivisempaan suuntaan, niin markkinoilla on mahdollisuus lähteä takaisin nousuun. Ja jos nyt katsotaan, mitä tässä viimeisen kuukauden aikana on tapahtunut, niin oikeastaan joka rintamalla on jotain tapahtunut, mutta ehkä se niin kuin negatiivisen yllätys on tähän mennessä ollut se, että inflaatio on jatkanut nousemistaan ja se on jatkanut nousemistaan odotuksia nopeammin vielä. Eli se on ollut niin kuin negatiivinen uutinen markkinoille, mutta oikeastaan vastavoima sille on ollut sitten taas nuo laskevat korot, eli samaan aikaan, kun inflaatio on jatkanut edelleenkin yllättämistä ylöspäin, niin markkina on kuitenkin niin kuin, monesta eri talousdatasta saanut ikään kuin aistinut heikkoutta siitä tulevasta talouskehityksestä, ja sitä kautta nuo korot on kääntynyt kuitenkin laskuun, vaikka inflaatio on jatkanut edelleenkin yllättämistä korkeampana. Ja jos mennään näitä kohtia pikkasen järjestyksestä tästä, niin tässä tosiaankin näkee, missä inflaatiossa tällä hetkellä ollaan. Eli niin euroalueella kuin Jenkeissä inflaatio käy äärimmäisen kovana ja edelleenkin saadaan korkeampia inflaatiolukuja. Eli Jenkeistä viime viikolla saatiin uusimmat luvut. Odotettiin, että inflaatio olisi ollut 8,8% vuoden takaisesta. Se olikin 9,1%. Ja jälleen saatiin niin kuin negatiivinen uutinen, mutta jos tosiaan katsoo, mitä markkinoilla silloin tapahtui, niin saatiin niin kuin nopeata laskua eka markkinalla, mutta päivän päätteeksi oikeastaan käytiin jopa korkeammalla kuin edellisen päivän päätös siinä päivän aikana, ja niin kuin saatiin ennemminkin niin kuin ostopainetta. Et siinä mielessä, vaikka tässäkin saatiin niin kuin negatiivinen yllätys, niin markkinoilta kuitenkin selkeästi löytyi enemmän ostajia näihin negatiivisiin uutisiin, mitä niin kuin on hyvä pitää silmällä, että miten markkina reagoi negatiivisiin uutisiin, niin siitäkin voi yleensä lukea jotain. Ja tosiaankin se, mitä markkina odottaa, että inflaatiolle tapahtuu, vaikka tämä käykin nyt niin älyttömän kuumana, niin markkinaodotukset itse asiassa, jos katsotaan tuolta erilaisista inflaatiosvapeista, mistä sitä voi lukea tuolla markkinoilla, niin vaikka euroalueella uskotaan, että se inflaatiohuippu on vielä parin kuukauden päässä, mutta sen jälkeen inflaatio lähtee maltillistumaan tosi nopeasti, eli tuonne ensi vuoden loppuun mennessä oltaisiin lähellä 2% tasoa itse asiassa. Ja tässä on hyvä huomioida se, että nämä on markkinaodotuksia, ja nämä markkinaodotukset on välillä väärässä, ne voi olla useinkin väärässä. Eli jos katsoo niin kuin vanhaa inflaatioswapin kuvaamaa markkinaodotusta tuolta syyskuusta viime vuodelta, niin nähdään, että mitä se odotti silloin ja kuinka väärässä se odotus on ollut. Eli tämä ei tietenkään kuvaa sitä, että näin tulee tapahtumaan, mutta tämä on käytännössä se, mitä markkina tällä hetkellä hinnoittelee tapahtuvaksi. Ja nyt samaan aikaan, kun nämä korot on laskenut tuolla velkakirjamarkkinoilla, niin nähdään myös, että jos katsotaan tämmöistä pidempiaikaista inflaatioennustetta, minkä markkinoilta on laskettavissa, niin sekin on tässä laskenut viimeisen kuukauden aikana. Eli kun oltiin nähty oikeastaan tuolta lähtien sitä, että inflaatio-odotukset koko ajan pidemmällä aikavälillä nousee, ollaan ensimmäistä kertaa nähty ihan selkeätä heikentymistä täällä inflaatio-odotuksissakin. Eli selkeästi tämä talouden
jarrutus, mitä tällä hetkellä on jo aistittavissa ja ehkä ollaankin jo siellä teknisen taantuman puolella Jenkeissä ainakin jo, missä ensimmäinen kvartaali oli negatiivinen. Nyt odotetaan toisen kvartaalin lukuja, mitkä saadaan parin viikon päästä, jotka voi vahvistaa sen, että ollaan käytännössä ja taantumassa. Niin tässä on niin kuin yksi tekijä, mikä selkeästi hidastaa sitä inflaatiota, ja se näkyy oikeastaan jo tuolla hyödykemarkkinoillakin, eli monen hyödykkeen hinnat on lähtenyt laskemaan siitä huipusta, missä käytiin tuossa vuoden alkupuolella. Eli jos katsotaan vaikka tämmöisiä teollisuusmetalleja, jossa nähtiin selkeitä piikkejä, niin kuin kaikissa muissakin hyödykkeissä tuossa alkuvuoden aikana, niin siellä nämä hyödykkeiden hinnat on laskenut jo korinakin selkeästi alemmille tasoille, ja siellä käytännössä se hinnan pudotus on jo aika selkeää. Tuolla energiapuolella se hinnan pudotus ei ole vielä ihan niin vahvaa ollut, vaikkakin se on taittunut selkeästi, eli toi öljyn hintakin, jos katsotaan amerikkalaista öljyä, niin se kävi siellä yli $120. Viime viikolla se kävi jo alimmillaan alle $100, eli sielläkin se pudotus on semmoista 20% luokkaa ollut. Tämäkin tietysti näkyy sitten loppujen lopuksi myöhemmin siellä inflaatioluvuissa, ja mitä pidemmälle mennään, ja etenkin kun mennään ensi vuoteen ja verrataan näihin tämän vuoden hintoihin, niin siellä todennäköisemmin enemmänkin nähdään laskeneita hintoja kuin nousseita hintoja monessa kategoriassa, jolloin sitten se inflaatio selkeästi tulee maltillistumaan. No se inflaatiosta, mutta sitten korot. Miten tämä Jenkkien 10-vuotinen, mikä on tämmöinen niin benchmarkki markkinoilla, niin mitä sille kuuluu nykyään? Silloin sanoit joskus ainakin, että 3,5 olisi semmoinen raja, että sen yli ei saataisi mennä, jotta markkinat ei murenisi ihan kokonaan. Joo, tosiaankin sitä rajaa käytiin kutittelemassa, eli toi huippu, mikä nähtiin tuossa kesäkuussa, oli 3,497, eli tosiaankin ihan niin kuin paria tuhannesosaa vaille se 3,5%, mikä tosiaan olisi varmaan semmoinen, joka vähän katkaisi sitä kamelin selkää tuolla osakemarkkinoiden puolella kanssa, jos ne korot jatkaisi sitä korkeammalle vielä nousua. Eli oikeastaan kaikissa valtionvelkakirjoissa ollaan nähty sen jälkeen laskua tuolla korkojen puolella. Eli Saksassakin tuo lasku on ollut aika dramaattistakin oikeastaan, että silloin kesäkuun huipus käytiin 1,75%, se on laskenut 1,15% tuo Saksan 10-vuotinen. Ja samoin noiden ongelmamaiden, esimerkiksi Italian korot on ollut selkeässä laskussa. Eli sitä kautta ollaan saatu vähän helpotusta tuolla korkomarkkinapuolella, mikä siis on niin kuin osakemarkkinoille tukeva tekijä kuitenkin. No tämä 10-vuotinen velkakirja, niin tämähän on markkinoiden hinnoittelema korkotaso, mutta sitten taas tämä niin kuin keskuspankin ohjaama korko, niin mikä sen homma nykyään? Joo, eli tosiaankin Fedihän on nostanut nyt isoin pumpsein ohjauskorkoa tuolla, ja jälleen ensi viikolla 27. päivä muistaakseni on, eli keskiviikkona, saadaan uusi ohjauskorko Fediltä, ja tästä nähdään se, että mitä markkina tällä hetkellä hinnoittelee, eli tällä hetkellä pidetään todennäköisimpänä sitä, että ohjauskorko nousee tuon 75 korkopistettä, eli se nousisi tuonne 2,25% silloin. Ja tämä markkinaodotus on tosiaan se, mitä Fedi yleensä sitten toteuttaa silloin koronnostopäivänä, mutta tämä voi tässä niin kuin seuraavan viikon aikana vielä elää jotenkin tämä niin kuin odotus siitä ja todennäköisyys siitä, että mitä Fedin odotetaan tekevän, mutta tällä hetkellä vaikuttaa siltä, että tosiaankin tuo ohjauskorko nousee sen 0,5 prosenttiyksikköä, eli sen 2,25%, joka on jo huomattavasti korkeampi kuin Euroopassa, missä ollaan edelleenkin negatiivisessa ohjauskorossa. Eli EKP edelleenkin pitää rahapolitiikkaansa ihan historiallisen löysällä tasolla. Ja tällä viikolla on itse asiassa myös EKPn korkokokous, ja siellä odotetaan nyt ensimmäistä koronnostoa moneen vuoteen, ja se koronnosto on todennäköisesti 0,25 prosenttiyksikköä, eli ei päästä edes sieltä negatiivisesta sinne plussan puolelle vielä, vaan noustaan vaan vähemmän negatiiviseksi. Eli tosi iso ero tuonne Fedin 2,25%, ja Fedin seuraava korkokokous on sitten syyskuun puolella, ja siellä odotetaan vielä yhtä 0,75% koronnostoa, millä päästä sitten 3% jo tuolla Fedin ohjauskorossa syyskuussa. Eli selkeä ero Euroopan ja Jenkkien välillä, ja se on ehkä niin kuin välittynytkin tuolta myös tuon valuuttakurssin kautta. Eli viime viikollahan euro saavutti pariteetin dollarin kanssa, eli $1 sai 1 euron, ja itse käytiin sen alapuolellakin, eli dollari oli vahvempi kuin euro moneen vuoteen. Jos tarkastellaan taloustieteen kannalta sitä, että missä noiden keskuspankkien ohjauskorkojen pitäisi olla tämmöisen näin korkean inflaation aikana ja tämän tyyppisen talouden aktiviteetin aikana, niin tähänkin löytyy niin kuin taloustieteestä
teoria, joka määrittäisi sen niin kuin oikein ohjauskoron tähän nykyhetkeen. Ja se näkyy tosiaankin tuosta sinisenä palkkina, ja toi nykyinen ohjauskorko näkyy sitten keltaisena palkkina. Eli niin kuin tästä kuvasta näkyy, niin se taloustieteen mukainen oikea ohjauskorko tämmöiseen inflaatio- ja talouden aktiviteetin ympäristöön olisi huomattavasti paljon korkeammalla kuin missä tällä hetkellä nuo keskuspankit on. Eli monella tapaa voisi todeta, että keskuspankit on ollut todella myöhässä tämän inflaation torjumisessa, ja nyt oikeastaan niin kuin vähän väärään hetkeen jo nostetaan korkoja siinä mielessä, että talous on selkeästi niin kuin kääntymässä jonkunlaiseen taantumaan ainakin, ja nyt niin kuin ollaan myöhässä sen koronoston suhteen, kun se olisi pitänyt toteuttaa paljon aikaisemmin. Mutta sitten seuraava, eli tulokset. Tuloskausihan puksuttaa kovaa vauhtia tälläkin hetkellä, niin onko nyt tullut erityisen hyviä tai huonoja tai erityisen keskinkertaisia tuloksia, vai mikä tämä homma on tällä hetkellä? Tosiaankin varmaan aina sanotaan näin, että mielenkiintoinen tuloskausi on tulossa, ja nyt erityisesti niin kuin seurataan, mitä yritykset kommentoi siitä, että miten ne näkee tämän loppuvuoden tuloskehityksen, koska siihen liittyy paljon epävarmuutta sen takia, että nähdään niin paljon heikkoutta tuolla talouden puolella. Ja isolta pankeilta ollaan saatu jo tuloksia. Ne on ollut aika keskinkertaisia. Osa on ylittänyt, osa on vähän alittanut, mutta silti kun pankkiosakkeetkin on laskenut viime aikoina niin paljon, niin jopa ne, jotka on raportoinut heikommista tuloksista, mitä ollaan odotettu, niin ne osakkeet ei ole jatkanut laskua, vaan ne oikeastaan niin kuin, lyhyen laskun jälkeen saanut pienen pompun, eli niin kuin palannut oikeastaan samalle tasolle, mistä ne on lähtenyt. Et viime tuloskaudella nähtiin semmoinen poikkeus, että keskimääräinen yritys, joka raportoi odotettua paremmasta tuloksesta, senkin osake laski. Ja niiden, jotka raportoi odotettua heikommasta tuloksesta, laski huomattavan paljon enemmän kuin normaalisti. Eli tulosreaktiot oli tosi heikkoja viime tuloskaudella. Ja nyt niin kuin ensimmäiset indikaatiot siitä, että miten nuo osakkeet reagoivat noihin tulosjulkistuksiin, on ennemminkin niin kuin positiivisen puolella. Et me nähtiin Suomestakin muutama tulosvaroittaja, muun muassa Kone ja Konecranes, jotka osakkeet kyllä teki gap downin siihen tulosvaroitukseen, mutta päätti itse asiassa päivän plussan puolelle. Eli niin paljon heikkoutta on jo diskontattu noihin kursseihin, että edes tulospettymykset ja tulosvaroitukset ei aiheuta isompia kurssilaskuja. Eli tässä on niin kuin ainakin ensimmäinen indikaatio siitä, ennen kuin saadaan kaikista isoimmilta yrityksiltä tuloksia. Että tästä viikosta oikeastaan lähtee sitten niin kuin noiden muiden kuin pankkien suurten yritysten tulosjulkaisut. Eli nähdään tiistaina siellä on Netflixiä, keskiviikkona on Teslaa, ja siitä lähtee eteenpäin torstaina suomalaisille mielenkiintoinen Nokia, ja ensi viikolla on kaikista suurimmat noi Applet, Googlet, Microsoftit ja suurimmat teknologiafirmat, jotka raportoi tuloksistaan. Et odotuksethan on periaatteessa siihen, että tulokset kasvaa edelleenkin, ja päähuomio ennenkin kiinnittyy siihen, että mitä yritykset sanoo tästä tulevasta kvartaalista ja loppuvuodesta, että miltä se tällä hetkellä näyttää. Et odotukset analyytikoilla on tosi korkeita edelleenkin tähän tuloskasvuun. Et jos katsotaan tätä vuoden 2022 tulosennustetta, niin edelleenkin odotetaan Suomessa ja Jenkeissä tuommoista 8% tuloskasvua viime vuoteen verrattuna. Ja edelleenkin, jos katsotaan sitäkin pidemmälle ajalle, niin nähdään noista palkeista, että seuraavien vuosien tulosennusteet on edelleenkin tosi korkeat ja odotetaan ihan selkeää tuloskasvua, huolimatta kaikesta siitä, että mitä taloudessa tällä hetkellä tapahtuu. Että näitä tulosennusteita ei ole ainakaan toistaiseksi päivitetty juurikaan alaspäin. Että tämä on niin kuin mielenkiintoinen tekijä, joka on yksi niistä potentiaalisista katalyyteistä, jotka voi aiheuttaa jonkunlaista kurssilaskua tuolla markkinalla, jos selkeästi laajalla rintamalla aletaan laskemaan noita tulosennusteita, joita nyt ollaan ennemminkin niin kuin nostettu. Että tämä tosiaan kuvaa sitä, että kuinka tämä ajan saatossa on kehittynyt tämä tämän vuoden tulosennuste. Niin kuten tästä näkee, että ihan viime viikkoihin asti tämä tulosennusteet on ollut ennemminkin kasvussa huolimatta kaikista siitä negatiivista, mitä ollaan niin kuin taloudesta muuten kuultu. No mehän tiedetään, että yritykset takoo nyt ennätyksellisiä liikevoittoprosentteja, niin kuinka realistista tämä on, että tämmöinen tahti jatkuisi? No se on hyvä kysymys, ja yleensä nimenomaan silloin, jos mennään jonkunlaiseen taantumaan, niin se liikevoittoprosentti lähtee laskemaan. Se ainakin nähdään historiasta. Ja Heikki Keskiväli, joka meillä oli vieraana kanssa tuossa taannoin, niin nosti myös tämän pointin justiinsa eilen tuolla Twitterissä, että tällä hetkellä, kun yritykset on takonut tosiaankin ennätysmarginaaleilla tulosta, eli tällä hetkellä se on 13,3%, kun keskimäärin se marginaali on ollut vaan 8,7%, niin kuinka todennäköistä on se, että jatketaan tätä ennätysmarginaalien
ennätystakomista ja ennätystulosten tekemistä. Et jotta nämä tulokset tästä kasvaa, niin oikeastaan liikevaihtojen täytyy kasvaa ja tuon marginaalin pysyy vähintäänkin samana, jotta se tulos kasvaa. Et jos meillä on liikevaihdot, jotka kasvaa ja marginaalit, jotka pienenee, niin se tulos ei välttämättä kasva silloin yhtään mihinkään, riippuen tietysti, että kuinka suuret noin muutokset on. Mutta vähintäänkin se vaatisi sitä, että tuo marginaali ei juurikaan tästä nykyisestä ennätystasosta laske, jotta me pystytään näkemään noita kasvavia tuloksia myös tästä loppuvuoden aikana ja ensi vuoden aikana. Et sen takia tässä onkin niin kuin aika paljon odotuksia kyllä ladattu tuonne markkinaan niin kuin tuloskasvun kannalta, ja siten siellä on ehkä niin kuin se yksi potentiaalisimmista niin kuin asioista, mitkä voi pettää ja siten aiheuttaa kurssilaskuun. Mutta kuten nähdään, että miten nuo osakkeet on reagoinut tähän mennessä noihin tuloksiin, jopa tulosvaroituksiin, niin kuitenkin aika paljon asioita sinne tuntuu olevan niin kuin jo diskontattuna sisään. Eli jonkunlainen taantuma ja jonkunlaisia tulospettymyksiä sieltä jo löytyy diskontattuna. Että sitten kysymys on vaan se, että kuinka positiivisia tai negatiivisia yllätyksiä nämä on, mutta niin kuin vaikealla tasolla mennään siinä mielessä, että odotukset on kovat tuloskasvun suhteen, mitä tuolta niin kuin markkinoilta voi kuitenkin lukea ja mitä analyytikot odottaa etenkin. No sitten geopoliittiset riskit. Kiinassahan menee aika huonosti, että silloin joskus puhuttiin Evergrandesta ja kiinteistösektorista ylipäätään, ja Kiinassa ylipäätään, niin siellähän on jonkinnäköinen asuntokriisi tällä hetkellä. Joo, tosiaankin asuntojen hinnat on laskenut Kiinassa nyt 10 kuukautta putkeen. Ja siellä tosiaankin etenkin kiinteistösektorilla vaikuttaa olevan tällä hetkellä ongelmia. Se nyt on alkanut tietenkin jo näin pitkän laskun jälkeen heijastumaan myös tuonne pankkisektoriin, mikä tietysti on sitten jo vakavampi asia, koska silloin on riski jonkunlaista finanssikriisistä. Eikä se helpotus on se, että Kiina on kuitenkin jossain määrin tämmöinen aika suljettu talous, eikä silloin ehkä niin paljon kytköksiä kuitenkaan länsimaailmaan, vaikka niitä onkin. Mutta tämäkin on hyvä pitää mielessä, jos nostetaan tämmöisiä niin kuin erillisiä uhkia tämmöisen geopolitiikan kautta, niin Kiina on yksi ongelmapesäke tällä hetkellä sitä kautta, että kasvu on aika hidasta siellä, eli tiedetään, että siellä on noita lockdowneja, ne on hidastanut talouskehitystä tosi paljon, eli tosiaankin Kiinan toisen kvartaalin talouskasvu laski ensimmäisestä kvartaalista. Vuositasolla kasvukin oli vain 0,4%. Ja kun totuttu siihen, että Kiina on jonkunlainen tämmöinen niin kuin talousveturi ja niin kuin vetää niin kuin globaalia taloutta, niin Kiinan talouskasvu on tällä hetkellä tosiaankin erittäin hidasta. Ja niin kuin tuosta näkyy, niin esimerkiksi nuorisotyöttömyysprosentti on noussut 19,3, mikä on uusi ennätys. Eli tosiaan aika heikon näköinen on tuo Kiinan taloustilanne tällä hetkellä. Ja etenkin nuo alueet, missä niitä lockdowneja on ollut, niin on luonnollisesti kärsinyt kaikista eniten. Et esimerkiksi niin kuin Shanghain alueen bruttokansantuote laski 13,7%. Ja myytyjen asuntojen määrä laski 23,4% vuoden takaisesta. Eli heikkoa tilastoa Kiinasta, mistä on totuttu näkemään vahvoja tilastoja. Eli tämäkin on vain yksi tekijä, mitä kannattaa pitää silmällä. Että jos tämä tilanne heikkenee ja pitkittyy entisestään, niin täällä voi olla jotain dominovaikutuksia myös tänne länsimaailmaan. Ja jos hypätään takaisin tuonne Jenkkeihin ja katsotaan siellä, että mitä on tapahtunut näille varastotasoille. Eli nyt kun koronan aikaa ollaan nähty erilaisia toimitusvaikeuksia, ollaan nähty kysyntä ja tarjonta heittelee vahvasti välillä niin kuin alaspäin ja välillä ylöspäin, niin yritykset ei oikein ole osannut varautua oikealla määrillä varastoja siihen kysyntään. Eli eka tuossa koronassa nähtiin se, että tuotteet oikeastaan loppukaupoista ja sen jälkeen niitä on ehkä ylitilattu ja se on myös vaikuttanut tuonne hintoihin vahvasti ja tämä samaa tilastoa nähdään täältä ostopäällikköindekseistä, eli tosiaankin nämä inventaariot, eli varastotasot on ollut tosi vahvasti kasvussa tuot koronan pohjasta lähtien sen jälkeen, kun ne oli vahvasti eka dropannut ja nyt viime aikoina, mitä ollaan nähty, niin taas tilauskanta alkaa samaan aikaan laskemaan, kun tämä varastotasot kasvaa. Eli puhutaan tämmöisestä bullwhip-efektistä. Eli tosiaankin pienet muutokset täällä kuluttajakysynnässä voi aiheuttaa isoja muutoksia, kun mennään pidemmälle tätä toimitusketjua. Ja se voi vääristää sitä kysyntänäkymää, se voi aiheuttaa vääriä liiketoimintapäätöksiä tuolla toimitusketjun eri osissa, kun vaikuttaa siltä, että kysyntä on niin kovaa, että kasvatetaan tuotantoa ja kasvatetaan henkilömäärää, vaikka sitä varten, että se vastaa sitä nykykysyntää, kun se kysyntä on vaan semmoista hetkittäistä
vaikka varastojen täyttöä siellä korkeammalla toimitusketjuissa ja sen jälkeen se kysyntä nopeasti hidastuukin. Nyt tosiaankin ollaan semmoisessa tilanteessa, kuten nähtiin, että ne varastotasot on oikeastaan korkeimmilla tasoilla vuosiin, mikä tarkoittaa sitä, että luultavasti nyt tämä bullwhip-efekti näkyy, kun mennään pidemmälle toimitusketjua tuonne valmistajiin ja niiden alihankkijoihin. Eli nyt on varastot täynnä ja kysyntä tuntuu kuivuun tällä hetkellä kasaan, osittain johtuen siitä, että tämän bullwhip-efektin takia se kysyntä on ollut hetkellisesti kanssa niin hirveän korkeata ja se on myös nostanut hintoja, että nyt näihin niin kuin korkeampiin hintoihin sitä kysyntää ei enää myöskään ole samaan aikaan, kun varastot on täynnä. Se tarkoittaa sitä, että täältä etenkin täältä loppupäästä tätä toimitusketjua, niin luultavasti tilaukset alkaa jossain määrin katoamaan, kun toimitusketjun korkeimmilla tasolla olevat purkaa niitä varastoja. Ja samaan aikaan, jos niitä varastoja on liikaa, niin usein myös se johtaa siihen, että myyjät päättää lähteä laskemaan hintoja, jotta ne saa sen tavaran liikenteeseen ja purettua niitä varastoja. Eli tämän härkäruoskan takiakin inflaatio alkaisi helpottamaan. No, tämä on yksi tekijä, joka se inflaatiota voi myös helpottaa, mutta samaan aikaan se hidastaa sitä talouden aktiviteettia sitä kautta, että nyt aletaan purkamaan niitä korkeita varastotasoja, kun osittain sitä taloudellista aktiviteettia on kasvattanut se, että niitä varastoja on kasvatettu nytten tässä viimeisen oikeastaan parin vuoden aikana. Et jos tosiaan katsotaan sitä kuluttajakysyntää, mitä se tällä hetkellä sanoo, niin tosi korkeita tasoilta, kun katsotaan niin kuin vuosimuutosta, vaikka korttidatassa, mitä tässä tarkastellaan, niin kun kulutuskysyntä on kasvanut tuossa vuosi sitten tuommoista 20-30% vauhtia, nyt ollaan käännytty negatiivisen tasolle noin niin kuin reaalisessa kuluttajakysynnässä, eli inflaatio korjattuna, mikä tarkoittaa sitä, että nyt myydään vähemmän tuotteita ja tavaroita kuin vuotta aikaisemmin. Ja tämä alkaa nyt näkymään yritysten tuloksissa tässä kakkoskvartaalia ja kolmaskvartaalia aikana. Ja tämä Heikin toinen nosto on myös tosi mielenkiintoinen, eli tässä puhutaan Mastercardin julkaisemasta luottokorttidatasta, ja tässä nähdään, että vuoden takaisesta verkkokaupan nimellinen myynti on kasvanut vain 1,1%. Ja kun jenkki-inflaatio on 9,1%, niin tästä voidaan laskea se reaalinen kasvu, eli se on -8%. Eli 8% vähemmän verkkokauppaostoksia kuin vuosi sitten. Eli tosi iso ero, jos miettii sitä vahvaa trendiä, miten verkkokauppa on nostanut tai kasvattanut myyntiään. Nyt selkeästi nähdään, että se koronapandemian osittain aiheuttama kysyntäpiikki myös tuolla verkkokaupan puolella on selkeästi laskemaan päin. Ja tämäkin varmaan osittain seurausta justiinsa siitä äsken puhutusta bullwhip-efektistä. Eli nyt jos vielä paketoidaan tämä koko katsaus, niin nämä kaikki asiat edelleen tapetilla. Ja nyt jos miettii sitä, että kun mä kysyn, onko jotain päivityksiä tehtävänä, niin inflaatio toivon mukaan ja todennäköisesti olisi vähän helpottamassa. Korot, se 10-vuotinen velkakirja, se ei ollut enää lähtenyt tekemään uusia huippuja, vaan se oli lähtenyt vähän laskuun. Sitten taas tämä niin rahapolitiikan puoli, eli Fedi edelleen nostaa aggressiivisesti korkoja, mikä edesauttaa siihen inflaation, toisin kuin sitten taas euroalueella, jossa vähän lussutellaan ja ei olla oikeastaan päästy alkuunkaan tai koko koronnoston kanssa. Ja sitten tulokset, niissä on edelleen epävarmuutta niin kuin aina oikeastaan. Täällä on näköjään korona vaihdettu Kiinaksi. Mitäs sulla on siitä sanottavaa? Joo, eli tosiaan ehkä alun perinkin se koronabulletti viittasi siihen Kiinan lockdowneihin, niin poistaa se koronan tuolta listalta. Se Kiinan koronan lockdown on edelleenkin riski, mutta vaihdetaan se Kiinaksi, koska siellä on kaikkia muutakin ongelmaa ehkä siellä pinnan alla, jotka kuplii tällä hetkellä, josta on potentiaalista kehittyä jotain pikkasen vakavampaa, niin siirretään toi bulletti koskemaan kokonaisuutena Kiinaa. Eli periaatteessa nyt tämä kaikki voidaan nyt paketoida ja pistää melkein samanlaisena takaisin sinne piirongin laatikkoon, että aina kun tarvii katsoa muistutusta, niin voi katsoa se, että selvä, näillä mennään edelleen. Joo, ja ehkä niin kuin isoin asia tässä on se, mitä mä ainakin odotan, että tosiaankin aletaan saamaan niitä alempia inflaatiolukemia tuolta Jenkeistä, jolloin voidaan niin kuin pikkasen lähteä tuulettamaan, että okei, inflaatio on lähtenyt laskemaan pikkuhiljaa, ja se voi olla yksi isoimmista tekijöistä markkinoille, että kun nähdään vihdoinkin, että se inflaatio alkaa taittumaan, niin osakemarkkinat tykkää siitä, ja se voi olla yksi iso katalyytti sille nousun alulle. Ja tästä kun mennään pari kuukautta eteenpäin, niin on hyvin epätodennäköistä, että nähdään enää yhtä korkeita inflaatiolukemia kuin mitä tällä hetkellä nähdään, ja se voi olla niin kuin se, joka riittää markkinalle, että kun asiat ei mene enää huonompaan suuntaan, vaan ne kääntyy siihen parempaan suuntaan, niin se auttaa myös kääntämään markkinat tuosta laskutrendistä nousutrendiin. Joskus mä kutsun tätä osio vertaistukiosioksi, mutta nyt ei taida Jukalta kyllä vertaistukea oikein saada, koska hänellä on salkku mennyt itse asiassa superhyvin nyt viimeisen kuukauden, ja sulla on 13 pinnaa
tullut tuottoa nyt viimeisen kuukauden ajan. Se on ihan niin kuin aplaudia arvoinen suoritus oikeastaan. Kiitos, kiitos. Tosiaan viimeinen kuukausi meni ihan huippu hyvin, että se positiivinen teesi on toiminut markkinoilla. Aina kun ollaan nähty lyhyttä laskua, niin se on käännyt takaisin nousuun. Ja oikeastaan on sitä strategiaa toteuttanut tuolla salkussa, eli myynyt aina muutaman päivän nousun jälkeen, ostanut takaisin muutaman päivän laskun jälkeen. Ja etenkin tuolla teknologiapuolella, missä noi liikkeet on ollut nopeita ja vahvoja molempiin suuntiin, niin sieltä on saanut nopeita 10% tuottoja aika lyhyessäkin ajassa. Eli eilen taas tyhjensin salkkuun, kun oltiin siellä sen kapenevan kolmion ylälaidassa vastustasolla. Ja nyt on salkussa taas hyvin pieni osakepaino. Katsotaan, saadaanko uutta ostopaikkaa tai sitten siinä breakout-tasolla jossain vaiheessa uusia ostoja, jos näyttää siltä, että markkina on lähdössä ylöspäin. Eli tässä on ihan muutamia esimerkkejä näistä osakkeista. Siinä on Gute Suomesta ja DoorDash Jenkeistä. Siinä näkyy sinisellä noita ostoja ja punaisella myyntejä. Eli 3 ostoa ja myyntiä tuolla Guteen puolella. Se ensimmäinen osto ihan näy tuossa 1 kuukauden kuvaajassa, mutta käytännössä 3 oston yhteistuotto 30%, huolimatta siitä, että nykyhinta on itse asiassa 2 aikaisempaa ostoa alempana, eli käytännössä niin kuin tässä sahaavassa markkinassa on pystynyt tekemään tämmöisiä nopeita 10% tradeja tuossa niin kuin ostopuolella. DoorDashin puolella sama juttu, eli tämä on mennyt siinä samantyyppisessä rangeissa kuin missä se ARK Innovation ETF on mennyt, eli aina niin kuin matalalta onnistunut ostamaan ja korkeammalta myymään, ja tässäkin taitaa olla yli 30% toi tuotto, kun nuo liikkeet on ollut niin isoja tuossa osakkeessa. Ja jos katsoo tosiaankin noita salkkukuvaajia kanssa, eli jos toi tutumpi year-to-date-kuva, eli vuoden alusta 14,5%, se alkaa pikkuhiljaa lähestymään sitä 20% vuosituottotavoitetta. Jos katsoo 1 vuoden ajalta salkkuu, niin se on 33%, eli tässä on mukavasti alkanut tämmöinen alligaattorin kita muodostumaan tähän markkinakehitykseen ja oman salkun välille, eli aika huikea yli 40% ylituotto tuosta viimeisen vuoden ajalta markkinaan verrattuna. Täytyy olla ihan tyytyväinen ja toivottavasti tämä loppuvuosi on yhtä antoisa kuin mitä tämä viimeiset 2 kuukautta on tässä markkinalla ollut. Eli ne on osunut ihan hyvin noin treidit kohilleen siellä. Eli sä oot periaatteessa nyt tässä niin kuin viimeisen kuukauden aikana tehnyt jo oikeastaan koko tämän vuoden tuotot, mitä sä oot saanut aikaiseksi. Ja niin kuin graafistakin näkyy, niin toukokuuhun asti oikeastaan oli vähän sillä haastavaa ja eikä oikein tuntunut löytyvän semmoista edgeä markkinaan nähden. Mutta onko nyt ruvennut tekemään jotain eri tavalla vai mistä tämä ero nyt johtuu tuohon indeksiin? No toi on hyvä pointti, että yleensä se ero siihen indeksiin ja ne parhaat tuotot yleensä syntyy niin kuin aika lyhyen aikavälin aikana siinä vuodessa. Et silloin kun jostain syystä niin kuin löytää niin kuin ne hyvät osakkeet ja sen niin kuin hyvän teesin ja on oikein siinä teesissä ja jonkun verran ehkä uskaltaa myös panostaa siihen omaan teesiin, se tuotto syntyy silloin. Toki niin kuin toi ylituotto suhteessa indeksiin, niin sitähän on syntynyt tuossa jo niin kuin pidemmän aikaa kanssa. Mutta niin kuin ehkä se ongelma tuossa niin kuin tammi-toukokuun aikana oli se, että mä olin parin kertaa vähän liian härkämäinen tuolla markkinan suhteen, vaikka markkina tuli vielä uusiin pohjiin ja ehkä niin kuin niiden pomppujen tuotot suli sitten niihin nopeisiin laskuihin siinä. Mutta nyt tosiaankin toi oma teesi tuosta positiivisemmasta näkemyksestä on toiminut tuolla markkinoilla ja se on niin kuin tuonut nuo tuotot ja justiinsa se, että ei myöskään jää pitämään niitä positioita, vaan myy ne niihin pieniin nousuihin, koska oikeastaan ollaan mennyt semmoisessa rangeissa, että jos niitä positioita ei olisi myynyt, niin juurikaan tuottoa niistä ei ole saanut. Että jos katsoo ihan indeksitasolla, niin kuten todettiin, niin ollaan aika lähellä sitä, että missä oltiin kuukausi sitten, mutta toi treidaaminen on toiminut nyt tässä viimeisen kuukauden aikana ja kuitenkin aika aktiivisesti on tässä kesästä huolimatta tehnyt sitä. Mutta miten sun salkku? Ootko ollut itse miten aktiivinen nyt kesän aikana? En juuri ollenkaan. Niin kuin sanoin alussa jo, että mä en ole oikeastaan edes markkinaa katsonut kuin ihan vaan niin kuin alle 2 käden sormien verran niin kuin markkinaa ylipäätään. Shorttituotteen mä myin tuossa jossain vaiheessa nyt, kun alkoi tavallaan just tulee tämä tasottuminen, se oli ehkä viikko pari sitten, kun tein sen myynnin. Siitä tuli joku 300 pinnaa tuottoa, että eihän sitä tätä niin kuin salkkua suojannut, niin kuin graafista näkee, mutta kyllä sitten taas toisaalta niin Italian reissun kustas kumminkin, että jotain hyvää siitäkin tuli. Mitään ostoja tai myyntejä muuten ei ole salkussa tapahtunut, eli se sama salkku, mikä oli viime jaksossakin, niin siellä se möllöttää edelleen ja tavallaan just ehkä pidempää peliä ajatellen, niin näillä mennään nyt ainakin tovi. Joo, eli sulla on selkeästi tämä salkussa yli puolet on käteistä tällä hetkellä, eli aika pieni osakepaino, eli siinä mielessä voi lukea rivien välistä jonkunlaisen negatiivisen näkemyksen kuitenkin tuohon markkinakehitykseen vielä, mutta ainakin se on toistaiseksi
pelastanut salkun sitä kautta, että se on vihdoinkin noussut voittamaan indeksin tälle vuodelle, mikä on tietysti aina hyvä saavutus. Joo, olisiko itse asiassa ollut just viimeksi, kun kuvattiin, niin olisiko ollut vähän taas indeksi päällä, mutta sehän yritti tuossa tullakin vähän yli, mutta sen jälkeen todettiin taas niskalenkiä kaverista, ja nyt ollaan sitten taas vähän indeksi päällä, ja nyt vaaleanvihreän paidan turvin, niin varmaan ehkä pikkuhiljaa aletaan sinne härkämoodiin siirtymään, että tässä nyt jotenkin alkaa olla semmoinen olo, että nyt kaikki nämä huonot uutiset ja muut, ne ei enää laske markkinaa ihan niin paljon kuin mitä esimerkiksi vaikka aikaisemmin tänä vuonna, plus sitten kun osakemarkkina katsoo aina vähän pidemmälle, niin osakemarkkina alkaa näkee jo sen käänteen kaikessa tässä inflaatio ja sota ja kaikessa muussa myllärryksessä, jolloin kurssitkin toivon mukaan ainakin lähtisi nousemaan. Joo, ja tosiaan oma näkemys on se, kuten varmaan tuli selväksi, että uskoisin, että seuraavan parin kuukauden aikana meillä on hyvä potentiaali siihen, että me nähdään nousua tuolla markkinoilla. Sen jälkeen tulee se iso kysymysmerkki, että nähdäänkö se vähän niin kuin perinteinen syksyn kurssilasku. Eli yleensähän silloin syys-lokakuussa markkina on heikoimmillaan, ja se olisi periaatteessa niin kuin se timeframe, missä mä itsekin, niin kuin, tai missä mä olin haarukoinut noissa aikaisemmissa jaksoissa sitä, että milloin me tehtäisiin se pohja. Mutta kysymys onkin se, että sitten parin kuukauden päästä, kun ikään kuin olisi se aikaväli sille potentiaaliselle laskulle, niin mihin suuntaan tuo narratiivi markkinoilla on kehittynyt. Että jos inflaatio on tosiaan kääntynyt laskuun ja tulokset ei olekaan pettänyt ja kaikki näyttääkin vähän paremmalta kuin mitä nytten, niin onko sitten enää katalyyttiä sille kurssilaskulle sitten syys-lokakuussa? Että se on se iso kysymys, mutta niin kuin katsotaan lyhyellä aikavälillä täällä asioita ennemminkin täällä Traders Clubissa ja sen takia on niin kuin nyt lyhyellä aikavälillä positiivinen näkemys. Ja oikeastaan voitaisiin päättää tähän seuraavaan slaidiin, eli Mirko oli askarellut tämmöisen tuloskausi bingon, eli mitä syitä löydetään tuolta tulosraporteista tuloksen alittamiseen tai huonoon ennusteeseen loppuvuodelle, niin sieltä voi lähteä raksimaan sitten ruutuja sen mukaan, että miten sieltä omien yritysten tulosraporteista löytyy syiksi siitä, että minkä takia ei päästykään niin hyvään tulokseen kuin mitä toivottiin tai oltiin lupailtu. Hyvä. Ja ennen kuin päätetään jakso, jotkut ehkä muistaa, että viime jaksossa silloin joku kuukausi sitten, niin arvottiin vähän Nordnet-lippiksi, ja niitä on pyydetty paljon, ja pyydettiin siihen viime jaksoon kommentteja, ja kaikkien kommentoijien kesken, niin arvotaan nyt täältä Tuben kautta sitten näitä voittajia, ja arvotaan täältä, sieltä lähti Kimmo Vasara, onneksi olkoon, sä voitit just muistaakseni Nordnet-lippiksen ja Jukan fyysisen painoksen siitä tai se Jukan fyysinen painos on vaan siis kirja. Kun ammattilainen kirjasta. Sitten kirjasta, ja se ei ole, joo, te ymmärrätte. Hyvä, seuraava. Sieltä lähti Tommi Ekmanille, onneksi olkoon. Sitten lähtee Aki Määttä. Sitten 4. Panu Simolin. Ja tosta toi Anssi Luokkala. Eli kaikki nämä 5 herrasmiestä niin voitti nyt sitten lätsä ja kirja. Hyvä. Ja tosiaan, jatkossakin saa pistää kommentteja. Mä en tiedä, olikohan tämä arvonta vai mikä, mutta kirvoittiin aika paljon näitä kommentteja. Normaalisti saadaan ehkä joku 30 kommenttia per video. Nyt niitä oli tullut melkein 300. Eli ehkä pitää olla jatkossakin enemmän sit näitä arvontoja, että saadaan kommentteja näihin videoihin, niin se sitten boostaa noita Googlen algoritmeja, joka taas sitten boostaa meidän vievejä ja kaikilla on kiva. Kertokaa tällä kertaa vaikka, että mitä haluaisitte nähdä syksyn jaksoissa. Ja valitettavasti TC ei nyt jatku tästä ihan taas viikkotahdilla eteenpäin. Meillä on vielä vähän tässä kesärientoja ja jatketaan syssymällä sitten. Varmaan tuossa elokuun aikana kumminkin otetaan sitten taas toi viikkokäytäntö käyttöön ja lähdetään siitä sitten puksuttamaan eteenpäin ihan normaaliin tahtiin. Mutta nähdään elokuussa seuraavan kerran. Morjens! Hyvää kesää!